tässä on toinen samalta kirjoittajalta. Kasvun ihme. Kasvun ihme, ajan taju. Kaksi asiaa muutamissa hetkissä. Asetuin pitkäkseni kauniina alkukesän aamuna. Hyvää huomenta, Ruoho. Ruoho nosti päätään, keikkui, kasvoi, kumarteli. Kukat nousi mukaan aamuun aukeavaan. Ruoho kasvoi, kasvoi, ylti jo ylitseni. Tuuli huojutteli nuorta heinää, ryömin seassa kuin viidakossa. Näin lintujen pesät, hiirien pesät, ne eivät minua pelänneet. Silitin kivitaskun päätä ja hiirtäkin hyväilin. Unikon kukka, päivä varjonani. Sateenkaaren väreissä havahduin päivään uuteen.